meidän huippusuosittu, mitä olet aina halunnut tehdä suorassa lähetyksessä -osiomme. Tervetuloa Jesse Kerttula! Tervetuloa. Morjens. Siihen. Mitä sä haluat tehdä? Mä haluan hostaa talk showta. No, ihan hyvä. Milloin sä huomasit, että sulla on tällainen kyky? Ollessani 2-vuotias. Selvä. No, me mennään sitten yleisöön, joten mene takaisin takahuoneeseen ja ota estradi, ole hyvä. Saa nyt vähän innostua, hei. Joo, tosiaan oli kiva, että pääsitte kaikki tulemaan ja haluaisin sitten kertoa yhden tarinan kuuluista suomalaisesta Matti ja Teppo. Ihan vain kavereideni pyynnöstä, josta kiitokset Gunnar Rauskelle, joka pakotti suorastaan kertomaan. No, Matti ja Teppo poistuvat ulkomaille viettämään vapaa-aikaansa ja kuin yllättäen suomalaisen tapaan he nauttivat jonkun verran alkoholia. Poistuvat rannalle, että nyt otamme aurinkoa ja molemmat sitten nukahtivat aurinkoon. No totta kai ihan palovat aivan karrelle ja Teppo tuumasi, että mitä Matti, että mentäisiin sittenkin takaisin hotelliin, että on nahka sen verran kärjennetty, että ei tästä tule yhtään mitään. Pojat lähtivät sitten hotellille takaisin ja tovin aikaa istuttua hotellishuoneessa tulivat tulokseen, että eiköhän sittenkin kuitenkaan, että alkoholista se sammuminen johtuu ja alkoholilla sen on poistuttavakin tämän meidän kivuja. Painavat sitten baariin ja tilasivat siinä rinksut ja katsovat, että siikat tuolla kulmassa joku kaveri, jolla on perkeleesti naisia ympärillä. Mitähän se on toi kaveri tehnyt? No, Matti tokasi, että eiköhän Teppo nyt mennään kysymään, että pakkaan mennään kyllä saa tietää, että miten toi kaveri sai noin paljon naisia. No, pojat menivät sitten siihen miehen viereen ja kysyvät, että anteeksi, että mitä sulla on noin helvetisti naisia? Kaveri tokasi tähän, että mä olen Neil Armstrong, mä oon käynyt kuussa. Matti tokas tähän, että ei se mitään, me ollaan Matti ja Teppo, me ollaan käyty auringossa. Joo, tässä oli Jesse Kerttula Experience tällä viikolla ja ensi viikolla jatkaa taas Tuomas ja Henkka. Vieraana muun muassa Laura Voutilainen, näyttelijä Veera Kiiskinen. Ja lisää infoa löytää netistä osoitteesta www.nelonen.fi/he. Kiitos. Kiva, että pääsit tulemaan. Tuntuuko hyvältä? Tuntuu